poisjääntäjä on Markus Nenonen, on 6 viikkoa sivussa, ei pysty pelaamaan 6 viikkoon, ja Petteri Nurmi myöskin poissa kokoonpanosta, joten jos puhutaan vähän HPK:n kapeasta rosterista, kun sitten lävähtää, ja se on Olli Palola. Ei puhuta siitä enää, puhutaan IFK:sta. Olli Palola, ja sieltä räpsän kautta menee Palola, joka tunnetaan tietysti hyvänä ampujana, tasoittaa ottelun 1-1. Olli Palola, lukemat 1-1, kun erää on jäljellä 4-13. Ja joo, siinä on tommosen vähän pystykiekko, mutta koko ajan vähän kiekko tuossa elää syön. Ja kiekko laidan lähettyville. Hirvonen käyttää nopeasti, nyt on Palolan paikka! Ja se tulee Palolalle, ja Palola iskee sieltä maalin eteen tulleen irtokiekon. Olli Palola, 2 maalin tekijä ottelussa. Ja näin IFK siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Irtokiekkoon ja lähellä viedä myös Sportin johtoon. Mutta IFK on alivoima edelleen 100%. Joukkuet täysilukuiset, ja nyt olisi menossa Palola jopa nokikkain. Reijolan kanssa Tommila on kuitenkin vastassa. Palola tulee ja loukkoo terävästi. On kyllä armoton laaser. Rannari Nikeseltä Olli Palolan lavasta lähtee. Ja Palolakin näyttää tässä, että minkä takia niitä liigan maalikuninkuuksia on voitettu. Kauden 5. matsi palaa tänään kokoonpanoon. Ja 3. maali. Erittäin. Lander. Lander, och den passningen är ju fullständigt briljant, och vilken comeback i svensk hockey utav Hansson. Slänger in den där och det går in. Junior QR besegrar Timrå, gör matchens första mål efter 4:27. Robin Hansens lyftning går in i nätmask. Spelat uppe på Blåborg, man fick inte tag i pucken, och då blir det vändning istället. Neo har med sig Palola som skjuter i mål. Han gör det igen. Till Hartman. Hartman dribblar, Hartman spelar till Palola, 1-0 Timrå. Här är ju Hartmans mål, vilken passning. Och det är Palola som får äran och göra 1-0 för hemmalaget i powerplay. Mikael Rovoman som inte såg så lycklig ut över det droppet. Är vi Palola! Han är 2-målsskytt! Och Timrå i en ny 3-målsledning. Nu ska man väl inte kunna tappa. Axel Rindell. Och in med pucken, men utanför utav Erik Andersson. Andersson, och det är Palola! Och det är en viktig reducering. Och vad hittar han den passningen, Erik Andersson? Han har ögon i nacken, Kahn, när han hittar Olli Palola som fortsätter att producera mål.